Siellä lyö Repsikka ja Kuuski kättä yhteen. Nyt jos Kaltusotteri tulee, niin päivän savu. Silloin kun monella vuonna aikaisemmin sama auto oli voittamassa muutama vuosi, pari vuotta sitten kisan duettoveton voitin. Nyt jumalauta, tekniikat katuu, vehkeet katuu ja yleisestä ääntä. Saadaan nyt Avanilla savut tästä vai mistä, mutta ainakin toivon, että nyt tulee sitä. Komea tulla sitä. Aika pienellä menee. Missä tuo auto? Missä on? Juuri näyttää tuo auto. Yleensä nyt näyttää, nyt näyttää. Kaikki kädet yhteen. Kaikki se jos ei lähde lopeta sitten